Tervetuloa Antumatkaan. Tällä kertaa ollaan Haiskarin laavulla. Taitaa olla iso Haiskarin laavu Hyvinkäällä. Tultiin keittelemään kahvia, ajateltiin, että heitetään nuotiokahvit, mutta ei otettu puita matkaan. Niin ei mistä nuotiota saada, kun ei täällä ole puita, mutta löytyi jotain keppejä, mitä sitten vähän pilkottiin. Ja testaillaan nyt tuohon mun risukeittimen alustaa, niin tämmöistä samaan sarjaan kuuluvaa osaa. Eli tää on tämmönen multifunctional case. Eli toi risukeitin menee tänne kuljetusta varten, niin näin sisään ja vastaavasti se on helppo ottaa siitä käyttöön. Ja noin. Ja sitten vaan jalusta paikalleen. Näin. Tämmönen setti tässä, mutta mikä hymyilyttää. Ei mitään. Pistetään, tuli. Joo, no ei, se, ei siinäkään siinä vielä kaikki, sanoo Ostos TV. Tähän löytyy pari tämmöistä rosterista. Tämähän on siis, tämä niin kuin näkee väristä, niin siniset kuumentunut titaaninen versio. Niin tähän on sitten saatavissa, tai nämä tulee mukana, niin voi laittaa tänne esimerkiksi tänne väliin. Ja tämän jälkeen voidaan käyttääkin tätä keitintä Trangian polttimen kanssa. Näin. Yleisimmin näitä rosterirautoja, mä en ole näitä vielä käyttänyt. Käytetään tässä päällä ihan sen takia, että jos on pieni pannu, niin silloin sitten tämä kahvikeitin, kahvipannu tai kattila, sehän valahtaa tuosta tuonne sisään, mutta tämä estää sen. Mutta mulla on tuo iso Trangian pannu, niin sitä ei tarvi. Sitä ei niinku tarvi ollenkaan näitä silloin. Mutta hei, pistetään sitä vehe tulille ja katsellaan, mitä tapahtuu. Tämä on sitä hifistelyrapsuttelua. Oho, sehän lähti nopeasti. Hyvinhän se sinne meni. Ei kuulu samoja hauskoja sanoja kuin oltiin Askolassa, niin sieltä tuli vähän kirosanoja. Otetaan nyt palakone. Ainakin se tuohi palaa hyvin, mutta palaako muuta? Kostaa. Tähän toi riitä. Joo. Mut sehän ton risukeittimen paras puoli on, että se ei tarvi paljon puita. Ei ollut kovin iso määrä puuta äsken, niin eihän toi nyt toki vielä kiehu, mutta kun ruvetaan nuotiota tekemään, niin siinä menee vastaama määrä klapuja melkein, mitä tässä.
Ei silti. Nuotiohan me oltais tähän laitettu, jos tässä olisi puita ollut. Mm. Aurinko rupeaa laskemaan. Joo. Aika upean näköistä. Onko se parempi maassa? Mä saan oikein päin. Sekin aurinko tuossa laski jo. Mitä oli, että... Täällä etelässä ei ole hirveästi tullut kanavantilaajia vastaan, mutta äsken tässä poikkesi yksi mies ja juteltiin jonkunlainen tovi noista reissuista ja muista. Niin ihan kiva vaihtaa ajatuksia. Hmm. Tuossa keittimessä on, tai risukeittimessä semmoinen, että toisaalta olisi hyvä, jos tämä osa olisi tässä edes, mistä putoilee tota välillä noita kekäleitä, mutta toisaalta se varmaan on sen takia taas täällä, kun tässä on tämä tuhkapelti, niin siitä putoaa reunoille, niin se ei mene suoraan maahan. Eli sitten kun on semmoisella alustalla, missä mihin voi pudota kekäleitä muualla kuin nuotiopaikalla, niin pitää olla varovainen, ettei tähän eteen putoa kovin paljon. Et silloin kun syöttää tästä ulos pitkää puuta, niin se putoilee tohon. Mut muuten melkoisen kelpo peli. Pelihän toi on sit toi risukeitin. Tää on vielä sen verran isompi, että siihen sopii aika mukavasti. No mut hei, me ollaan maaliskuussa. Eipä. Maaliskuussa alkaa ole suojakelejä. Katsotaan sit, kun loppuviikosta tulee yöpakkasia, että millainen hanke on sen jälkeen. Tämä voi olla muuten sitten aika kuuma, että kannattaa varoa. Nyt se jähtyy vähän nopeammin. Tämä on ihan kätevä tämä alusta. Tästä on vähän aikaa jähtyä, niin laitetaan sitten kasaan. Joo, ne oli siellä. Ei se varmaan kauheasti. Kahvin voit laittaa, jos sopii. Noin. Nyt on kahvit juotu ja risukeittimet pakattu. Me lähdetään pikkuhiljaa käveleen tuonne kotia kohti. Mut hei, kiitos kun katselit ja palataan seuraavalla kerralla. Moi moi! Moi.